Haluan tänään näyttää, miten saat Windows 95 pyörimään tietokoneellasi. Enkä nyt siis tarkoita, että asentaisit sen tietokoneellesi, vaan miten saat erittäin helposti Windows 95 otettua omaksi sovelluksekseen, ilman että sinun tarvitsee asentaa erillisiä virtuaalikoneita. Windows 95 on nimittäin tehty versio, mikä pyörii Electron appina, eli käytännössä omana selainpohjaisena käärehässäkkänään, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että kun lataat sen tietokoneellesi, niin sinulla on yhtäkkiä ikkuna, missä pyörii Windows 95, jonka avulla voit sitten ajaa kaiken näköisiä yhteensopivuusohjelmia ja tehdä, mitä nyt Windows 95 ylipäätänsä voi tehdä. Siihen ei kuulu muuten netin selailu. Mutta joka tapauksessa lähdetään katsomaan, miten saat iki oman Windows 95 ympäristön rakennettua todella helposti. Aloita seuraavasti. Suuntaa osoitteeseen bit.ly kautta asenna 95. Tämä on tekeminen lyhennys, jolla pääset varsinaiseen osoitteeseen, joka on github.com kautta Felix kautta Windows 95. Voit totta kai tulla suoraan myös tähän osoitteeseen. Täältä voit ladata Windows 95 Electron-version, Vieritä vähän alaspäin, löydät Downloadit, poimit täältä sopiva vaihtoehto. Jos käytät Macia tai Linuxia, löydät täältä vaihtoehdot niille, mutta Windowsille löydät tästä yläpuolelta myös vaihtoehdot. Windowsille on helpointa ladata jokin Installer-paketeista, riippuen sitä mitä Windows-versiota käytät. Todennäköisesti se on Windowsin 64-bittinen versio, mikä kannattaa käydä lataamassa. Esimerkiksi tässä laitteessa on ARM64, joten lataan sen. Asentaminen ei juuri eroa, riippumatta minkä paketin haet. Latauksessa menee sitten oma aikansa. Ja lataus on valmistunut, löydät sen Downloads-kansiostasi. Lataus on nyt valmistunut. Tämä ei ole erityisen yleisesti tunnettu sovellus, joten Windows huomauttaa minulle tässä, että varmista, että luotan siihen. Napsoitan täältä kolmea pistettä ja valitsen säilytä. Määrittääkseni, että tämä on luotettava. Tämän jälkeen valitsen vielä näytä lisää ja säilytä silti. Kas näin, tiedosto on tallennettu. Vastaavia luottamuskysymyksiä ei välttämättä omassa selaimessa, se tulee. Nämä tietysti riippuvat selaimista, mutta esimerkiksi Edge ei pidä vielä tällaisia pienempiä tai pahalta tulevia ohjelmia välttämättä täysin turvallisina. Joka tapauksessa sovellus on nyt ladattu. suuntaa resurssien hallintaan, avaan sieltä ladatut tiedostot kansioni ja tuplon siellä olevaa setup-asennusohjelmaa. Tämän jälkeen Windows-suojaus ilmoittaa minulle, että se ei tunnistanut tuota. Valitsen tästä lisätietoja ja sen jälkeen komennan suorita joka tapauksessa. Tämä ei tarkoita, että sovellus olisi turvaton, se vaan tarkoittaa, että tämä on pienempi sovellus, joka ei ole niin suuresti tunnettu, että Microsoft tietäisi, mistä siinä on kyse. Näin ollen minun täytyy ajaa se vähän niin kuin omalla vastuullani. Tämän jälkeen asennusohjelma alkaa, ja se tervehtii meitä ehkäpä monelle tutulla Windows 95 latausruudulla. Mac-asennus on hieman suoraviivaisempi, eikä edellytä samalla tavalla asennusohjelman läpikäymistä. Odottele, että asennusohjelma pääsee hoitamaan hommansa. Tämän jälkeen sinua tervehtii aloitusruutu. Valitset täältä yksinkertaisesti Start Windows 95. Alhaalta voit tehdä muutoksia mikäli haluat, mutta ei ole erityisiä tarpeita, Start 95 kannattaa tätä suoraan napsauttaa. Ja näin Windows 95 lähtee pyörimään omassa ikkunassaan. Tämän ikkunan sisällä pystyt tekemään, mitä Windows 95 pystyisitkin. Tämä heittää aluksi minulle tämmöisen pienen tervetulotekstin, jonka voin totta kai sulkea, ja voin selkeä lähteä hyödyntämään Windows 95. Alhaalta löytyy tutun näköinen start-valikko, minkä sisältä löytyy sovelluksia, kuten Windows 9.5 muutenkin, ja voin käynnistellä täältä haluamieni. Tänne mukaan on asennettu muutamia hauskoja, kuten Sim Tower for Windows ja Fun Pack 3D sekä tuttuja apuohjelmia, joiden kanssa voi ehkä pitää sitten hauskaa, varsinkin jos retroaiheet ovat sellaisia, mistä on kiinnostunut. Esimerkiksi täältä pelivalikosta löytyvät tutut pelit, muun muassa Microsoftin paras versio Pasianssista kun napsautat tätä Windows 95-ikkunaa, se kaappaa näytöltä tuon hiiren kursorsi, ja sitä on vaikea saada sieltä ulos. Nyt esimerkiksi yritän siirtää sitä ulos täältä reunoja pitkin, huomaan, että hiiren kursori ei tule pois täältä. Jos haluat hiiren kursori vapauttaa, helpoin tapaan painaa Windows-nappia näppäimistöltäsi, jolloin oman tietokoneesi käynnistävä avautuu, ja hiiren kursori tällä tavalla vapautuu. Tällöin voit myös käyttää ylälaidasta löytyviä valikoita, millä voit hienosäätää tätä. Esimerkiksi jos haluat lähettää tänne Ctrl Alt Delete käskyn tai muita käskyjä, mitä et halua, että ajat oman koneesi puolella. Koska nyt esimerkiksi painat Ctrl Alt Deleteä, se menee emokoneellesi eikä tänne Windows 95. Jos Windows 95 on vaikka solmussa ja haluat Ctrl Alt Deleten sinne ajaa, täytyy painaa windows nappia että pääset tuolta ulos ja Machine-valikosta valita se. Löydät täältä muutamia muitakin valikkokomentoja, millä pystyt esimerkiksi sitten helpottamaan käyttöäsi, muun muassa täyden ruudun tilan. Tällainen kuitenkin on Windows 95 käyttöön saaminen ihan yksinkertaisesti asentamalla Electron appi. Tämä pyörii omassa järjestelmässään ja pystyy tekemään kaikenlaisia juttuja, mitä Windows 95 normaalistikin pystyisi. Windows 95 apin lataaminen ja asentaminen on todella lastenleikkiä, niin kuin näemme tästä. Meidän ei tarvitse määritellä mitään kummempia asetuksia, ihan vaan asennat Windows 95 apin ja käynnistät sen ja Windows 95 on käynnissä. Ihan kaikki järjestelmät siellä eivät välttämättä toimi täydellisesti. Esimerkiksi ARM-pohjaisella Windows-tietokoneella testattaessa niin huomasin, että pelit kaatuivat, mutta tämä tietysti ei välttämättä ollut ihan odottamatonta ARMilla. Noihan sovellusten pyörittäminen oli vähän kyseenalaista. Tosin sitten Macillä ja tavallisella Windows-tietokoneella nämä samat pelit toimivat oikein hyvin Windows 95 Appin kautta. Windowsin vitonen on joka tapauksessa mukava lelu, jos haluat pyörittää jotain yhteensopivuussoftaa, ja tällä tavalla se on erittäin helppo saada pyörimään ilman sen sen ihmeellisen pääsääntöä. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Mikäli oli, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla saat tällaisia digitaitovinkkejä ja tekoälyyn liittyviä vihjeitä aina omaan syötteeseesi joka päivä. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, sillä tavalla autat myös kanavaani kasvamaan ja olen siitä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia videon katselusta. voi kiittää ja kuittaa.